5, 4, 3, 2, 1, men, 100. Vasen 2, 40, oikein 7, 80, oikein 7 yli, 120, vasen 7, heittoja, 30, vasen 5, lyhyt, heti oikein 6, 100, vasen 3, 10, oikein 4, 10, vasen 7 ja oikein 7, 50, oikein 7, 50, oikein 6, 150, oikein 5, 100, vasen 4, 120, vasen 2, pitkä pyöreä, 20, oikein 4, 10, jatkuu oikein 3, 50, vasen 5 ja oikein 4, 50, lyhyt vasen 7 mene, 60, lyhyt oikein jatku nyppy keskeltä 10, vetoja vaan, vasen 7, siis nyppy keskeltä 10, vasen 7, 200, lyhyt oikein 7, 20, vasen 5, 20, oikein 7, pikkusumppu, 100, vasen 7, heti nyppy, oikein 7, 50, vasen 6, vasen 8, 120, lyhyt vasen 7, heti oikein 7, 70, vasen 5, ylös, heti oikein 4, jatkuu oikein 7 ja vasen 8, 120, oikein 8, 80, oikein 5, 50, vasen 6, 50, lyhyt vasen ja oikein 40, oikein 5, 30, vasen 6, 30, vasen 4, 40, vasen 5 ja lyhyt oikein heti vasen 4, siis lyhyt oikein heti vasen 4 ja oikein 3, 20, vasen 3, 50, oikein 4, 30 ylös, oikein 5, heti vasen 7, maali, 30, nyppy, 30, oikein 5. Rupes pätkimään. Ai auto pätkii? Niin, Okay. yskähtelee. Niin keskittyminen sitten vähän herpaantuu siinä. Saattaa olla vähän lunta tiedä. Ja vittu se lähtee, niin se ei tuo 7-millinen pidä tuolla takana saatana mitään. Pitää panna ne kasit taakse, jos tuntuu. Niin joo. Joo, semmonen me kyllä tehdään. Saatana tuu mitään tämmöstäkään. Pystyn jotenkin yhtään luottaa siihen perään. Se ei niinku halua millään saatana pysyä.